Joo, 27. päivä maaliskuuta, lämpötila +4 ja aurinkoista. Ja täytyy, ennen kuin uimoon menee, niin täytyy kun on laki muuttunut vuoden alusta, että enää turpaunot saa kulkea puukko rintataskussa, niin täytyy nyt tää vanha tapa jättää pois ja jättää puukko autoon, kun menee uimaan. Että muistakaa te toisekin jättää kirveet ja puukot ja puntarit niin kyytistä pois, kun kuljetaan julkisilla paikoilla autoon, kun mennään ostoskeskuksiin. 95 tuli teräaselaki ja silloin joku naapurin kyrpä soitti Hervannan poliisin paikalle, kun perkasin makkarapakettia 2 lapselle, paistoi makkara. Nämä poliisit naureskeli. Tässä on se pitänyt arvata, että taas joku helppo Heikki arkkitehdin kalulla niin näkee vaivaa, että lehdolla on puukko, kun se aukaisee makkarapakettia. Tämmöisiä tavallaan älyttömiä lakimuutoksia, että kyllä työmies puukkonsa ansaittee. Ne on eri miehet, jotka niitä selkeään lyö. Ollaan yhteyksissä eduskuntavaaleissa Tampere-Pirkanmaa talousalueella. Pirkanmaa vaalipiiriin kuuluu kaikki nämä Tampereen ulkopuolella olevat piirit. Ylöjärvi, Kangasala, Lempäälä, Nokia ja Pirkkala ja Akaata myöten ilmeisesti. Kattelkaa, ollaan yhteyksissä käytettävissä eduskuntavaaleissa sekä puukolla että ilman puukkoa, riippuen minkälaiseen tilaisuuteen mennään. Nylkypuukkua en pidä. Se on komeita ilmaa. Mä lähden nyt uimaan ja katsellaan paljonko tulee räpiköityä. Suosittelen muillekin. Tampereen uimakeskus täällä taustalla. Sinne mennään. Se on moro.